Etukäteisinformaationa kerromme, että Karelia Klubi ry vuosikokous on Helsingissä Balder-salissa 13. huhtikuuta 2018 alkaen kello 17.30 kahvilla ja teellä. Lisätietoa asiasta löydät internetsivultamme tapahtumat välilehdeltä. Kokous on siten Balder-salissa Aleksanterikatu 12 Helsinki kello 17.30 kahvilla ja teillä alkaen. Varsinainen kokous alkaa noin kello 18. Tervetuloa Karelia Klubi ry:n kokoukseen sekä jäsenet että toiminnasta kiinnostuneet. Toivoo hallitus. Kiitos, kun kuuntelit.